Miksi puhdasrotuisten pentueiden rekisteröinti Kennelliittoon on tärkeää ja mikä on RUVin rekisteri? Ensimmäinen osa tueksi ja avuksi videosarjan on rekisteröidyt pennut. Mikä on puhdasrotuinen koira? Koira, joka kuuluu tiettyyn rotuun ja jolla on dokumentoitu sukutaulu, josta sen esi-isät voidaan jäljittää. Niitä kasvatetaan tiettyjen rotumäärien mukaisesti ja niillä on rodun sisällä yhdenmukaiset ominaisuudet ja piirteet, kuten fyysinen ulkonäkö, luonne ja työskentelykyky. Kasvattajat valitsevat ja parittavat huolellisesti koiria, joilla on halutut ominaisuudet rodun säilyttämiseksi ja parantamiseksi. He noudattavat rotuyhdistysten, rotujärjestöjen sekä Kennelliiton antamia ohjeita varmistaakseen, että heidän jalostusohjelmansa säilyttää rodun koskemattomuuden. Mikä on Kennelliitto? Vuonna 1889 perustettu ja Pohjoismaiden vanhin koirajärjestö. Sen tehtäviä ovat koirien rekisteröinti ja laajojen verkkopalveluiden ylläpito. Rotukoirien jalostuksen ja käytön edistäminen, yleisen koiranpidon parantaminen Suomessa, viralliset koiranäyttelyt, niiden järjestäminen, kokeiden ja kilpailujen järjestäminen, niiden sääntöjen ylläpitäminen ja tuomareiden sekä koe- ja kehätoimitsijoiden kouluttaminen eri koemuotoihin. Toimii asiantuntijana koira-asioissa, jakaa tietoa koirien hoidosta ja kasvatuksesta. Seuraa lainsäädäntöä ja vaikuttaa koirien hyvinvointiin liittyviin päätöksiin kansallisesti ja kansainvälisesti. Edistää puhdasrotuisten koirien kasvatusta niin luonteen, terveyden, käyttöominaisuuksien kuin ulkomuodon osalta. Rekisterit, joita Kennelliitto ylläpitää, on koirarekisteri, FI-rekisteri, joka on tunnustettua rotua olevista koirista, joiden kaikki esivanhemmat 3 polvessa ovat joko FI-rekisterissä, ER-rekisterissä tai niitä vastaavissa FCI:n tunnustamissa rekistereissä. Erillinen EJ-rekisteri on poistunut ja sen korvaa FI-rekisterissä ei-jalostukseen merkintä. Aikoinaan EJ-rekisteriin rekisteröidyt koirat kuitenkin periaatteessa ovat edelleen EJ-rekisteröityjä. Erikoisrekisteri on liitännäisrekisteri koirille, jotka eivät täytä FI-rekisteröintiehtoja. Niillä on esimerkiksi puutteellinen sukutaulu tai ne ovat uusia rotuja. Eli Suomen Kennelliitto voi hallituksen hyväksynnällä ilman FCI:n hyväksymää rotumääritelmää hyväksyä uudet rodut erikoisrekisteriin. Sekä muiden maiden ER-rekisterissä olevat koirat ja nämä voi olla FCI:n ulkopuolisia rekisterejä. Ulkopuolinen rekisteri roturisteytyspennuille on FIR-rekisteri ja nämä ovat syntyneet 2 eri rodun välisestä risteytyksestä, joille on myönnetty erillinen risteytyslupa. Kennelliitto ylläpitää koirien omistajatietorekisteriä. Omistajien tehtävä on tehdä omistajailmoitus ja ilmoittaa yhteistietonsa rekisteriin. Näin koirat voivat esimerkiksi karvatessaan päätyä mikrosirunumeron perusteella takaisin kotiin. Tunnistusmerkintätietokanta on monirotuisten ja rekisteröimättömien koirien omistaja- ja tunnistusmerkintöjä varten. Pentuen kasvattaja aloittaa rekisteröinnin tekemällä pentueilmoituksen Omakoira-palvelussa. Koko pentue pitää rekisteröidä samalla kerralla. Ilmoitukseen liitetään astutustodistus, jonka pentueen isän omistaja vahvistaa allekirjoituksellaan, ja pentujen tunnistusmerkintätiedot eli mikrosedunumerot. Jos pentueen vanhemmille on ilmoitettu useita omistajia, tarvitaan kaikkien omistajien hyväksyntä rekisteröintiin. Kannattaa siis varmistaa, että nartun ja uroksen omistajatiedot ovat Kennelliitossa ajan tasalla, jotta siinä ei tarvitse enää omistajamuutoksia tehdä ja että ne eivät viivytä rekisteröintiä. Kukin pentu tulee näkyville Kennelliiton jalostustietojärjestelmään ja sieltä näkyy pennun sukupuu ja tiedot sukulaisten terveystutkimuksista, näyttely- ja koetuloksista sukupuussa. Pentujen rekisteröinti on aloitettava 4 kuukauden sisällä pentujen syntymästä. Rekisteröintimaksuluokka 1 on koirille, joiden kasvattajat täyttävät kaikki seuraavat ehdot. Kasvattaja on allekirjoittanut kasvattajasitoumuksen ja omistaa Kennel-nimen. Kasvattaja on Kennelliiton ja rekisteröitävän rodun ja rotujärjestön tai rotuyhdistyksen jäsen, ja rekisteröitävän pentueen vanhemmat kuuluvat Kennelliiton hyväksymiin rekistereihin. Rekisteröintimaksuluokka 2 on koirille, joiden kasvattajat eivät täytä luokan 1 ehtoja sekä tuontikoirille.
Pentuen rekisteröintimaksu nousee porrastetusti, mikäli pentue ei täytä kaikkia pentuen rekisteröinnin ehtoja tai jos koko pentue asetetaan jalostuskieltoon. Ilman kennelnimeä voi rekisteröidä vain 3 pentuetta. Kennelnimettömät pentuet lasketaan vuoden 2023 alusta. Kennelnimi liitetään kennelnimen haltijan kaikkien kasvattien nimen eteen niitä rekisteröitäessä. Pentue voidaan rekisteröidä vain yhdelle kennelnimelle, eikä samalla haltijalla voi olla kuin yksi kennelnimi, mutta kennelnimi voidaan myöntää enintään 3 henkilölle yhdessä. Jotta kennelnimi voidaan myöntää, täytyy hakijan olla täyttänyt 18 vuotta, asua vakituisesti Suomessa, hänellä ei saa olla eettisen lautakunnan tai kurinpitolautakunnan määräämiä seuraamuksia edellisen 5 vuoden aikana, hänellä ei saa olla eläinten hyvinvointiin tai kohteluun liittyviä seuraamuksia viimeisten 10 vuoden aikana. Hakijan kennelliiton jäsen ja sellaisen rotujärjestön, rotuyhdistyksen tai rotua harrastavan yhdistyksen jäsen, joka edustaa kasvatettavaksi aiottua rotua. Hakijan tulee hyväksytysti suorittaa kasvattajan peruskurssi, eikä se saa olla 5 vuotta vanhempi. Ja hakijalla on voimassa oleva kasvattajasitoumus kennelnimeä haettavissa. Peruskursseja järjestävät kennelpiirit ja kennelnimen hakeminen on maksullista. Kormelehdessä ilmoitetaan anotut kennelnimet sekä hyväksytyt kennelnimet. Kennelnimi voidaan hakemuksesta lisätä kasvattajan aikaisemmille pentueille, jotka ovat syntyneet ennen kuin hän on hakenut kennelnimeä. Kennel ei tarkoita koirien tehotuotantolaitosta, eikä kennel-nimellinen kasvattaja ole pimeä kasvattaja. Kennel-nimellinen kasvattaja on suorittanut vähintään kasvattajan peruskurssin ja allekirjoittanut kasvattajasitoumuksen ja sitoutuu noudattamaan kaikkia FCI:n, Kennelliiton, rotujärjestön ja rotuyhdistyksen sääntöjä. Kennel tarkoittaa usein koirien kotipaikkaa, jossa ne asuvat. Monen kennelin koirat ovat perheenjäseniä ja asuvat omien ihmistensä kanssa. Kennel-nimellinen kasvattaja rekisteröi kaikki pentueet ja yrittää hoitaa yleisesti sovittujen sääntöjen mukaan kaikki koiran jalostukseen liittyvät ja vaaditut toimenpiteet. Kennel-nimestä tunnistetaan kaikki tietyn kasvattajan kasvattamat koirat ja se on ikään kuin koiran sukunimi. Mikä on Ruokavirasto? Ruokavirasto on maa- ja metsätalousministeriön alainen valtionvirasto, joka edistää, valvoo ja tutkii elintarviketurvallisuutta, eläinten hyvinvointia sekä kasviterveyttä Suomessa. Ruokavirastoksi yhdistettiin 2019 Evira, maaseutuvirasto ja osa Maanmittauslaitoksen tietotekniikkapalveluista. Ruokavirasto toimii EU:n maksajavirastona ja hoitaa viljelijätukien, hanketukien, yritystukien sekä rakennetukien toimeenpanon. Ruokavirasto valvoo eläinten hyvinvointia, kasvien terveyttä, rehuja, lannoitteita ja siemeniä. Ruokavirasto kehittää ja ylläpitää maaseutuelinkeinohallinnon tietojärjestelmiä ja rekistereitä, kuten esimerkiksi koirarekisteri. Mikä on RUVin koirarekisteri? Maa- ja metsätalousministeriö päätti vuonna 2021, että kaikki Suomessa asuvat koirat tulee jatkossa tunnistusmerkitä ja rekisteröidä viranomaisrekisteriin. Maa- ja metsätalousministeriön asetuksen mukaan koirarekisteriin tallennetaan säädetyt tiedot koiran haltijasta ja koirasta. Koirarekisteri ei ole omistajuusrekisteri. Koiran haltija on se henkilö, joka omistaa tai jonka hallinnassa koira on. Yleensä se, jonka luona koira asuu. Haltija ja omistaja voivat olla sama tai eri henkilö. Koiran haltija ilmoittaa koiran koirarekisteriin käyttäen henkilötunnusta tai Y-tunnusta. Vaikka koiralla olisi useampi haltija, vain yksi heistä tekee ilmoituksen rekisteriin. Koiran haltijuuden vaihtumisesta tulee ilmoittaa, kun haltijuus vaihtuu pysyvästi tai yli 3 kuukauden ajaksi. Molempien osapuolien tulee tehdä ilmoitus rekisteriin kuukauden kuluessa, sekä edellisen haltijan että uuden haltijan. Ensirekisteröinnin tekee yleensä koiran kasvattaja, kun se ilmoittaa koiran pennut rekisteriin, viimeistään 3 kuukauden iässä tai jo aiemmin, jos haltija vaihtuu jo ennen 3 kuukauden ikää. Rekisteröinti maksaa 10 € tehtynä sähköisesti ja 20 €, mikäli se halutaan lähettää paperilla. Rekisteriin merkitään mikrosirun numero, koiran haltijan nimi, haltijan henkilötunnus, lähiosoite, sähköpostiosoite ja puhelinnumero, koiran syntymäaika,
koiran rotu tai monirotuisen kohdalla sanallinen kuvaus koiran ulkoisista tuntomerkeistä, sukupuoli ja väri, koiran nimi, riittää kutsumanimi, halutessa voi laittaa kasvattajan antaman virallisen nimen, koiran syntymämaa, jos se on muu kuin Suomi, mikrosirun asettajan nimi ja osoite sekä mikrosirun asettamispäivämäärä. Koirista ei tallenneta emän ja isän tietoja, ei montako sisarusta sillä on, eikä vanhempien terveystietoja. Samaa sirunumeroa ei voi ilmoittaa toista kertaa. Perustietoja pääsevät katsomaan vain koiranhaltija itse, viranomaiset ja valtuutetut löytöeläintalot. Koirarekisteriä tullaan myöhemmin hyödyntämään ilmoitusten tekemiseen, eläinlääkärin diagnosoimiin eläinten jalostuskäyttöä rajoittavien vikojen ja sairausten ilmoittamiseen, jotka on säädetty julkisiksi toisin kuin perustiedot. Ja tässä on nyt tämmöinen kärjistävä taulukko, eli 2 ääripäätä. Suunnitelmallinen kasvattaja versus hupsista tuli pennut kasvattaja. Suunnitelmallinen kasvattaja käy Suomen Kennelliiton kasvattajakurssin ja mahdollisesti hakee kennelnimeä ennen ensimmäistäkään pentuetta. Hän on kiinnostunut koirien rakenteista, suvuista, terveystuloksista, suvussa ja rodussa ilmenevistä terveysongelmista ja tutkii näitä. Hän on tarkka jalostuskoiran luonteesta ja sopimisesta rodunmukaiseen käyttöön. Hän tutustuu kaikkeen saatavilla olevaan tietoon, käyttää koiria näyttelyissä, jalostustarkastuksessa ja kuvauttaa PEVISA-kuvaukset. Hän ei teetä pentuja jokaisella koirallaan, vaan jättää pois jalostuksesta siihen sopimattomat yksilöt. Ja hän myy pennut vain oikeanlaiseen kotiin ja riittävin evästyksin. Hupsista tuli pennut kasvattaja. Hänelle Nartun tiineys tulee yllätyksenä. Narttu on ollut koko ajan uroksen kanssa. Tai Narttu on laskettu uroksen kanssa yhteen liian nopeasti juoksun jälkeen. Saattaa vielä käydä niin, että 6 kuukauden kuluttua tulee uusi hupsista pentue, koska koiria ei voi pitää erillään, koska eivät ne tykkää olla erillään. Hän ei ole varautunut ehkä ongelmiin kantoaikana, eikä välttämättä tunne nopeasti eskaloituvia ongelmatilanteita. Hän haluaa nopeasti eroon pennuista, eikä ehdi välttämättä etsiä pennuille riittävän hyviä koteja, eikä ehkä varmista, että olosuhteet uusissa kodeissa ovat rodulle sopivat. Tuskassuessaan myymään, hän myy sillä hinnalla, minkä saa, eikä hän halua pentua takaisin, jos pennun ostajat tulevat katumapäälle. Hän ei vastaa yhteydenottoihin, kun jotain ongelmia on ollut, niin hän jättää vastaamatta. Tämä oli nyt kärjistetysti pahimmillaan. Suurin osa kasvattajista on tämän erittäin suunnitelmallisen ja hupsista kasvattajan välissä. Ilman rekisteröintiä koiralta puuttuu viralliset tulokset, eli ne terveystiedot, luonnetiedot, kuolinsyyt, koska ei ole käytössä niitä suvun tietoja, joita voi selata jalostustietokannassa samalla lailla kuin rekisteröidyillä koirilla. Välttämättä koirien vanhempia ei ole tarkasti tiedossa. Siis ostajilla. Kasvattaja toki tietää suurin piirtein. Rotu jää vahvistamatta. Ja onko ostajien tiedossa silloin, miten isoksi koira kasvaa, mitkä on rodunomaiset vaatimukset, miten paljon koira haukkuu, millainen on koiran liikunnan tarve ja että sillä koiralla on lisääntymiskyky. Koiralla saattaa olla perävalutakuu, jolloin tuo salama näyttää, että kasvattajayhteys katkeaa. Jos suku jää hämärän peittoon, niin olivatko pennun vanhemmat molemmat nähtävillä, olivatko molemmat puhdasrotuisia, olivatko molemmat terveitä, olivatko ne hyvärakenteisia, olivatko ne sukua toisilleen ja olivatko ne hyväluonteisia ja oliko isä oikeasti isä tiedossa. Syitä jättää pentue rekisteröimättä voi olla esimerkiksi, että ostajia ei ole kiinnostanut paperit, he haluavat vain pennun. Kaikkia ostajia ei kiinnosta näyttelyt, kaikkia ostajia ei kiinnosta kasvattaminen. Rekisteröinti on liian kallista, rekisteröinti on liian vaikeaa, eikä oikeasti ole kasvattaja ja tämä pentu ei jää ainoaksi. Jos astuneen uroksen omistaja ei tunnusta pentuetta eikä suostu allekirjoittamaan astutustodistusta. Tai jos pentueesta aiheutuisi rekisteröintikieltoja, se voidaan jättää piilopentueeksi ilmoittamatta. Joitain yleisiä ongelmia.
Epäselvä tausta, ovatko vanhemmat väitetyt vanhemmat. Ovatko vanhemmat sukua keskenään, onko siellä täyssisarparitus, äiti-poikaparitus tai isä-tytärparitus. Mistä sairaudet periytyivät? Olisiko ennakkotieto sukutaulun perusteella auttanut selvittämään koiralla ilmeneviä sairauksia? Millainen pentujen terveys on? Millaisen alun pennut saivat kasvattajan luona ja perimästä tulevat ongelmat? Esiin saattaa putkahtaa luonneongelmia, vihaisuutta, äkillisiä aggressioita, stressiä, pelkoa, kipua. Mutta näitä tulee toki rekisteröidyillä pentueilla myöskin. Paperittomina myydyt koirat saavat pentuja ja voi syntyä jatkossa haastaviakin rotuyhdistelmiä, kun perheissä on erirotuisia koiria. Ja niitä yhdistelmiä myydään eteenpäin ja se rodun nimi kulkee siellä koirien mukana. Ja mikäli siitä tulee ongelmia siitä koirasta, niin se on mainehaitta myös sille rodulle, koska se on se rotu siellä mukana sen koiran perimässä. Huloja on paljon ja rekisteröinti on vain osa niistä. Kaikenlaiseen pitää varautua, kaikkeen ikäväänkin. Jos synnytys ei etenekään, jos tiineys on edennyt synnytykseen asti kuitenkin suurin piirtein ok, niin synnytyksessä voi tulla isoja ongelmia. Voidaan joutua keisarinleikkaukseen tai sitten emä kuolee synnytykseen tai on muuten sairas. Jos emältä ei tulekaan maitoa, jos emä ei hoida pentuja, kasvattajalla on kova työ hoitaa ne pennut. Jos pennut eivät voi hyvin, tarvitaan eläinlääkäriä. Hoito voi olla kallista ja yleensä se on sunnuntaisin. Jos pentuja ei saakaan kaupaksi, vaan ne joutuu pitämään itse, niin ne kasvaa joka päivä ja ne syö enemmän, ne vaatii tilaa enemmän, ne vaatii koulutusta enemmän ja kaikkeen menee rahaa. Koiran kaupasta tulee aina tehdä virallinen kauppasopimus kirjallisena. Jos koira on Kennelliiton rekisteröimä, kauppahintaan kuuluu rekisteritodistus. Ilman rekisteritodistusta ei voi olla varma pennun tai sen vanhempien alkuperästä. Rekisteröimätöntä pentua ei saa myydä minkään rotunimikkeen alla. Jos me emme huolehdi puhdasrotuisia pentuja SKL:n rekisteriin, menetämme jalostuspohjaa hukkaamalla puhdasrotuisia koiria ja tarvitsemaamme tietoa rodun terveydestä ja tilanteesta. Lisäämme paperittomien koirien suosiota ja sekoitamme koirien hinnan muodostumisen markkinatilannetta. Annamme uusille koiranomistajille kuvan, ettei papereilla ole merkitystä, samalla karisee rodun tilanteen tietojen keruun merkitys kaikilta osin. Heikennämme samalla myös Kennelliiton merkitystä, eikä mikään taho tee niin paljon työtä koiranjalostuksen eteen kuin Kennelliitto. Jalostustietokanta on meidän koireemme tietopankki, jonka kartuttaminen on meidän kaikkien vastuulla ja sinne tulisi saada kaikki puhdasrotuiset pennut. Myös ei-jalostukseen merkitty pentue tuottaa terveystietoja ja luonnetietoja ynnä muuta tietoa emälleen ja isälleen ja muulle suvulleen. Rekisteröinnillä saattaa olla esteitä. Jos pentue ei täytä pevisaehtoja astutushetkellä, mutta ehdot täyttyvät rekisteröintihetkellä, voi pentuen rekisteröidä lisämaksulla ilman poikkeuslupakäsittelyä. Rekisteröity koira ja rekisteröityvä pentue voidaan merkitä jalostuskieltoon. Koiralle ei rekisteröidä jalostuskielon aikana tapahtuneesta astutuksesta syntyneitä jälkeläisiä. Ja pentue, jonka rekisteröinti on aloitettu, mutta jonka osalta ei ole toimitettu Kennelliiton pyytämiä lisäselvityksiä, katsotaan jätetyn kokonaan rekisteröimättä, kun pennut ovat täyttäneet 12 kuukautta. Pentuen rekisteröintimaksu nousee porrastetusti, mikäli pentue ei täytä kaikkia pentuen rekisteröinnin ehtoja. Nartulla saa olla enintään 5 pentuetta. Lisämaksulla voidaan rekisteröidä korkeintaan 3 pentuetta kasvattajaa kohti. Koiralla voi olla vain 1 lisämaksulla rekisteröity pentue, jos lisämaksu on määräytynyt koiraa koskevasta syystä. Kuitenkin sallitaan useampi lisämaksullinen pentue, jos lisämaksun syynä on astutushetkellä puuttuva tai vanhentunut pevisatutkimus ja pevisaehdot täyttyvät pentuetta rekisteröidessä. Kasvattaja voi vapaaehtoisesti pentuen rekisteröinnin yhteydessä laittaa jalostuskieltoon pennun tai koko pentuen.
Omistaja voi anoa koiran asettamista jalostuskieltoon. Mikäli narttua pennutetaan tiheästi, synnytysten väli on alle 10 kuukautta, tai se astutetaan alle 18 kuukauden iässä, asettaa Kennelliitto nartun määräaikaiseen jalostuskieltoon, joka alkaa pentueen syntymästä. Nartun astuttaminen alle 18 kuukauden ikäisenä johtaa nartun 2 vuoden määräaikaiseen jalostuskieltoon ja pentueen rekisteröimiseen pysyvästi jalostuskieltoon. Määräaikainen jalostuskielto näkyy jalostustietojärjestelmässä julkisesti. Aikaisemmin vain pysyvät jalostuskiellot ovat näkyneet julkisesti. Mikäli nartulla teetetään pentue niin, että se syntyy alle 10 kuukauden päästä edellisestä pentueesta, asetetaan narttu 12 kuukauden määräaikaiseen jalostuskieltoon. Sen aikana narttua ei saa edes astuttaa. Säännön tavoitteena on taata nartulle kunnollinen lepotauko 2 tiheävälisen pennutuksen jälkeen. Mikäli uros on astunut alle 12 kuukauden iässä, asettaa Kennelliitto uroksen 1 vuoden mittaiseen jalostuskieltoon. Pysyvä jalostuskielto tulee silloin, kun koira ja sen pentue, tai siis koiralla on terveystutkimuksessa asteikon huonoin tulos, niin sen pentue asetetaan pysyvään jalostuskieltoon, kuten myös koira. Ja nämä automaattiset jalostuskiellot tulee E-lonkista ja kolmoskyynäristä. Ja mikäli toinen lonkka on E, niin silloin lonkat on E, ja jos toinen kyynärä on 3, niin silloin kyynärät on 3. Pysyvään jalostuskieltoon menee pentue ja sen emä, jos yli 8 vuoden ikäisenä astutettu narttu on synnyttänyt tiheästi. Pentue, kun alle 8-vuotiaana astutettu emä on synnyttänyt toistamiseen tiheästi. Pentue, joka on isä-tytär, äiti-poika tai täyssisarusyhdistelmästä. Pentue, jonka polveutuminen on osoitettu vääräksi tai on epäselvä. Pentue, jonka vanhemmat eivät täytä rodun PEVISA-ehtoja eikä pentueelle ole myönnetty etukäteen annettua poikkeuslupaa. Pentue, jonka yli 8-vuotiaasta emästä ei ole toimitettu eläinlääkärin todistusta. Pentue, jonka isän kivekset eivät ole normaalit. Pentue, jonka emä on ollut astutushetkellä alle 18 kuukautta ja pentue, jonka isä on ollut astutushetkellä alle 12 kuukautta. Kasvattajan nimiin voidaan rekisteröidä vain yksi Kennelliiton pysyvään jalostuskieltoon asetettu pentue 5 vuoden aikana. Ja koiralle voidaan rekisteröidä vain yksi Kennelliiton pysyvään jalostuskieltoon asetettu pentue. Tässä on esimerkkinä erään nartun pentueet. Nartulla on 8 pentuetta, 56 pentua alle 8-vuotiaana ja 6 tiheää pennutusta. Ja tämä on esimerkkinä siitä, että narttu pystyy tekemään myös aika paljon pentuja hyvin lyhyessä ajassa ja aika tiheästi, että Suomessahan nämä pennut ei ole päässyt rekisteriin. Rekisteröinnin esteenä on vielä jalostuskiellossa oleva koira, jonka jälkeläisiä ei rekisteröidä. Perusteltu syy voi olla tässä takana esimerkiksi, jos koirien hoitoa on vakavasti laiminlyöty, jos kasvattajalla tai jalostusoikeuden haltijalla on rekisteröintikielto. Koira ja pentue voidaan myös poistaa rekisteristä. Jos polveutumisen varmistamisen tuloksena kasvattaja ilmoittama polveutuminen osoittautuu vääräksi, jos kasvattaja ei toimita Kennelliiton edellyttämää polveutumisen varmistusta, ja koirat voidaan merkitä jalostuskieltoon siten, että niiltä poistetaan se osa sukutaulua, joka on väärä tai jonka oikeellisuutta epäillään. Pentue voidaan poistaa rekisteristä, jos kasvattaja ei 2 kuukauden kuluessa laskun eräpäivästä maksa pentueen rekisteritodistuksia. Lieveilmiöitä, joita tulee, kun on ongelmia. Toki myös rekisteröidyllä pentueilla. Korvausvaatimukset. Pennulla saattaa ilmetä sairauksia, suolentuppeamaa, silmäsairauksia, luustosairauksia. Saattaa olla uhkailuja, rikosilmoituksia, riita-asiat ja asiat kärjistyy. Rodun maineongelmat, väärä koira väärässä paikassa ja siitä johtuvat häiriöt ympäristössä, lehtijutut, somepuheet. Pentutehtailun lisääntyminen, kun paperittomat pennut käyvät hyvin kaupaksi ja kannattaa tehdä uudet. Eläinsuojeluilmoitukset koirista, joiden olosuhteet ovat huonot. Vahingot, koirahyökkäykset, karanneen koiran aiheuttamat vahingot, sakot, koiran lopettaminen. Eläinten kärsimys, stressi, kivut,
olosuhteet, ravinnon puute, hylkääminen pihan perälle kettinkiin. Koira ei itse voi hoitaa asioitaan. Omistaja on vastuussa kaikesta. Uutta kotia etsivät koirat lisääntyvät myyntikanavissa, jos koiria on myyty epäsopiviin koteihin. Pentujen tulee saada hyvä alku kasvattajan luona. Emän pitää olla stressitön. Emän ja pentujen ruokinta kohdallaan jo tiineiden aikana. Olosuhteet ja puitteet kunnossa, turvalliset. Totutus käsittelyyn, ihmisiin, ääniin, eläimiin. Sopivien kotien etsintä on kasvattajan suurin urakka. Ja ostajien opastaminen ja toivottavasti se loppuiän tuki. Pentuopas kuuluu asiaan. Kasvattaja neuvoo ja opastaa kasvattiensa omistajia koirien koko eliniän. Hän tekee hyvän ja kattavan pentuohjeen, jossa kertoo pentuaikana tapahtuneista asioista ja antaa ruokinta, madotus, rokotus, hoito- ja koulutusohjeita. Ja kertoo tietenkin rodusta kaiken tarpeellisen. Rekisteröinti on myös ostajan turva. Sitä saa mitä tilaa. Ostaja saa varmuutta siitä, mitä ostaa, tietää mitä odottaa ja mitä tarvitaan kyseistä koiraa varten. Tutkitut taustat. Jos rotu kuuluu Pevisa-ohjelmaan tai sillä on muita rekisteröintiin liittyviä erityisehtoja, tulee pentujen vanhempien täyttää astutushetkellä kyseiset vaatimukset. Kasvattaja pysyy tukena. Kasvattajan tiedot ovat tarkistettavissa, hän ei katoa, hän antaa pennun mukana elinikäisen tuen. Ja ne paperit. Kasvattaja luovuttaa Kennelliiton toimittamat rekisteritodistukset maksutta omistajalle omistusoikeuden siirtyessä tai viimeistään 2 kuukauden kuluttua siirrosta. Kasvattajalla on vastuu yhdistelmästä, jota hän on käyttänyt, ja niistä pennuista, jotka hän on myynyt. Ja sitoutuminen sääntöihin, Pevisa-vaatimukset, jalostuksen tavoiteohjelma, kasvattajasitoumus, kauppakirja, kaikki kuuluu asiaan. Toiminta tulee olla eettistä, nartun ikä ja kunto huomioitu, käytetty uroksen ominaisuudet ja kunto huomioitu, pennutusväli, että narttu ei rasitu, pentujen alkuelämän toteutus kasvattajan luona, vastuun kantaminen pennuista vielä myynnin jälkeenkin ja avoimuus esimerkiksi sairauksista omilla koirilla ja rodulla yleensä. Luotettavaan kaupankäyntiin kuuluu selkeät sopimukset. Kennelliiton sopimuspohjaa kannattaa käyttää. Kauppakirja voi olla vielä erillinen ja kuitti on hyvä olla. Ehkä tulee vähemmän huijauksia, vähemmän katoamisia, vähemmän riitelyä. Viralliset tulokset rekisteröidyille puhdasrotuisille saadaan näyttelyistä, erilaisista kilpailuista, kokeista, jalostustarkastuksista ja luonnetesteistä. Tulosten merkitys. Kun arvioidaan koiran ominaisuuksia, niin sitä mitä tutkitaan, sitä tietoa voidaan hyödyntää ja siinä toimitetaan seurantaa ja seurataan mihin suuntaan tulokset menevät. Tulokset mitä saadaan tukevat jalostusta. Ilman tietoa rodun tilanteesta ei jalostuskaan etene. Tavoiteohjelmien tekemiseen näistä saadaan materiaalia. Tallennetuista tuloksista saavat kättä pidempää kaikkiin jalostuksellisiin asioihin sekä kasvattajat että omistajat, rotuyhdistykset ja Suomen Kennelliitto. Sitten jos puhutaan myyntikanavista, siellä on Suomen Kennelliiton pentulista, rotuyhdistyksen pentuvälitys, Kennelin omat nettisivut, Facebook-sivut, Instagram. Muita myyntikanavia, Tori, myyntipalsta, Koiratori, Uusi lemmikki, Eläinmaa, näitä on sitten aika monta vielä muutakin. Mistä ne ostajat etsii? Mikä on kunkin myyntisivun maine? Millaiset ostajat etsivät mistäkin? Mistä rotuun perehtyneet ostajat etsivät pentuja? Millaiset ostajat lopulta löytyvät? Millä hinnalla ostajat etsivät? Haluavatko he osamaksulla? Kannattaako osamaksuun mennä? Ratkaiseeko hinta, mikä pentu valitaan? Ja onko koira lopulta vain esine? Kaiken ratkaisee, miten tärkeää kasvattajalle on löytää pennuille kaikkein sopivimmat koodit. Mitä myyt? Myytkö sopivimman pennun juuri kyseiselle ostajalle? Mitä kyselet ostajalta selvittääksesi hänen sopivuutensa? Miten valitset kyseiselle pennulle sopivimman kodin? Miten selvität olosuhteet, joihin pentu menee? Käytkö katsomassa paikkaa? Pyydätkö kuvia ja videota? Tarvitseeko ostaja useamman pennun? Onko petopaine eläintilalle? Myytkö sisarukset samaan paikkaan?
Tulisiko ihan kaikkia ostajia opastaa nartun tiinehtymisen helppoudesta, kun samassa laumassa asuu uros? Mitä pentupakkaukseen kuuluu? Opastatko tekemään omistajailmoituksen sekä ilmoituksen Ruokaviraston rekisteriin? Opastatko ottamaan heti vakuutukset? Mikä olisi sopivin koti laumanvartijalle? Ei taajamassa, ei rivitalossa, ei kerrostalossa, ei kettinkiin pihan perälle. Ei vapaana ilman aitoja naapuruston kauhuna auton alle juosten. Ei palveluskoiraa etsiville. Laumanvartija tarvitsee ison aidatun pihan mitä vahtia, vastuuntuntoisen ja koiranlukutaitoisen omistajan, joka on perehtynyt laumanvartijakoiran ominaisuuksiin. Ja mielellään omistajan, jota kiinnostaa paitsi kuvauttaa koiraltaan vähintään lonkat ja kyynärät, myös rodun kuulumiset kiinnostavat. Ja tässä on yksi myynti-ilmoitusesimerkki. Siellä on 1 600 € pennusta, jonka ikä on 6 kuukautta. Se on uros, se on keltainen, se emä on lady, isä on make. Sille on tehty eläinlääkärin tarkastukset ja rekisterit, joihin se on ilmoitettu, on koirien ruokarekisteri. Madotukset ja rokotukset 6 kuukauden ikäisellä seuraavalle omistajalle. Loppujen lopuksi, olipa se pentue suunniteltu tai ihan hupsista vaan pentua, niin kaikkein tärkeintä on, että kaikki pennut saa hyvän elämän. Mutta ehkä se rekisteröity pentu päätyy hieman erilaiseen kotiin kuin se paperiton pentu. Kodin sopivuus ja koiran hyvinvointi riippuu tulevasta omistajasta ja siitä, miten hyvin hän haluaa sitä koirasta huolehtia, joten oikean ostajan valinta ei ole ihan pikkujuttu. Kiitos aiheen alustuksen seuraamisesta. Sana on vapaa, keskustelu alkaa.